No joo, tulin tähän yövuoron jälkeen ruuvaamaan nämä suojat kiinni, että jos keli paranoo, niin saa sitten päivällä pestä, että laitan nyt nuo suojat kiinni ja sen jälkeen käyn sitten hetken aikaa kyljellä, niin jos sitten tosiaan tulisi pesemään tämä, jos keli paranoo ja onneksi Humppilan jälkeen nyt alkaakin sitten 2 viikon kesäloma ja siinä viikonloppuna niin onko se sitten syyskuun 1. viikonloppu, joo, niin mennään Tanskahan katsomaan traktorpullingin Euroopan mestaruuskilpailuja, niin näkyy vähän enempi rakennettuja laitteita, jos sitä saisi jotakin ideoita, millä ehkä tuo valulinja jäisi ehkä pois jopa tuolta. Mutta se on tulevaisuuden projekti. Taas on laitteet pakattu viimeiselle kisareissulle Humppilaan. Toivothan, että sinne asti ei tarvitse lähteä vesisadetta katsomaan, kun sitä on täälläkin piisannut ihan tällä viikolla mukavasti. Varsinkin nyt kun vesisateella saatiin vielä oikein pakata, niin tuntuu elävänsä. Aamulla lähdetään ajamaan, kun tuolla on pikku tavarakuljetusta taas, niin käydään kuskaamassa pikkuusen ettei ole pelkkää hupiajua. Täällä ollaan menossa etelää kohti ja pikkuusen näyttää täällä päässä ainakin taivas selkiävän, mutta katsotaanpa mitä se huomenna vaan sitten loppuviimein on, mutta tästä menee vielä pikkuhetki, niin päästähän Nisukaffille Iittalahan. Sitten siitä jatketaan matkaa etukuormaajan purkupaikalle. Nyt ollaan menossa Sellille kaffille ja vissiin oli Sellille kaffe ja tuossa on Herranjumala hallinäyttelykin. Isä mutisoo siinä jotakin omiansa. Vaikka pihaan pääsi, niin muka väärästä kohtaa. Täällä on joku muukin jollakin tavaran kuljetusretkellä. Meinaatko sä tankata ensin vaan? Selvä. Ei aivan keriinnyt ottamaan kylttiä tuosta, mutta luki Askola, ja kun siellä puhuttiin siitä V12-asemäestä, mutta tässä on ollut niin monta mäkiä jo, ettei tiedä, että mikä se näistä kaikista meidän Askolan mäistä oikein onkaan. Tässäkin oli yksi mäki, tästä tuli pieni ja tuosta tulee sitten seuraava mäki. Ja kuorma on jätetty asiakkaalle. Nyt ollaan ajamassa Humppilaa Kohoren Tultiin navigaattoria uskomatta Porvooseen ja siitä Mäntsälhän. Ja sitten kun mentiin viemään kuorma, niin ajettiin pitkän aikaa maaseutuajelua Sipoossa. Joo. Tuolla vähän näkyykin jo kisapaikkaa. Tuolla on isä vanhana kaivinkonekuskina heti innostuu kun näkyy tuollaisia pitkäpuomisia ja lyhytpuomisia laitteita. Täällä on sitten mennään jonkun lasitehtaan vierestä kohtaa, että saa nähdä käskääkö äiteen hakea jotakin vitriiniä tai maljakkoa. Voi olla, että saa hakea itsekin. Siellä näkyy kisapaikka. Pirttiniemi on näköjään kerinnyt ennen meitä. Tuon näköinen paikka on Humppila. Lasipalatsi vai kuinka se mahtoo olla? Joo. Totisen näköinen rekkakuski. Lasitehtaan tie 5. Ei, se on jälkimmäistä, mistä tuo kiimaliiteri tullut.
Siellähän lukee, että Traktor Pulling. Eli kaikkien tolppien takana vaan. Joo. Tai ei siinä mitään Traktor Pullingia, on vaan pelkkä tapahtuma. Mutta voi olettaa, että on sitä täällä. Ei tänne huviksensa tulla. Otetaan nyt kun mennään tuohon alueelle, että minkä näköistä siinä on. Varmaan ensimmäisenä pitäisi käydä puomikon, että kysymästä saadaan tuo traktori alaan. Koneita siellä ainakin on, mutta onko vaan puomia? Joo. Laitamäen, niin se on. Jotenkin se siellä kyykki. Joo, tällainen paikka. Se on muuten onhan täällä varikolla, niin Jouni meinaa ruveta rillaamaan. Sillä on mikron kokoinen grilli ja se laittaa halkoja sinne ja vähän toffeenpaloja, niin tulee olemaan hyvää evästä. Tulee. Palaa tommonen palaninkin saatana 8,5 tuntia. Palaa. Jännä nähdä minkälaista soosia ja perunoita se oikein tuolla paistaa vielä. Aamullakin saa vielä pekonit siinä tehdä. Nää on Marienburgin hiiliä, nää on kuule maailman kuuluja. Se on vähän suuri. Kyllä noita vähän sieltä olisi tietysti pilkkua, kun niitä tuonne mikrohon mutta pistää. Mutta nää ei oo mitään se siellä satana S-Marketin paskahiiliä. No joo, se on tietysti. Jätkä on pistänyt rahaa kaikkeen. Paljon maksoi pussi? Firstin Pekka, nää on tuonut jo varmaan 2019. Mä tänään kurkkasin puuliiterit, vittu 2 pussia. Oli taas vähän rahaa lopussa, että mä oon tehnyt perkele hiiliä käsi ostaa. Joo, se oli vähän niinku pelastusapu tuolta. Joo. Sä vetä kattonut TikTokia maanantaina. Kui vittu! Ei, tämä menee vaan YouTubeen. No ei pahakaan. Mä aletaan lasivillan paloja pistetään palamaan. Täällä nyt kun mä justiin sanoin, että ne on toffeen paloja. Eikä näis syty. En saa. Joo. Katsotaanpa jonkun ajan päästä, jos täällä on saatu jotenkin kokattua. Kisapäivän aamu kirkastui ja rataa tehdään ja eläkeläinen on keittänyt lapselle aamukaffia ja toivottavasti keli pysyisi tällaisena päivänä, ettei tuu sellaista synkkää paskaa, mitä ennusti on luvannut, mutta tällä hetkellä kyllä ainakin näyttää tosi hyvälle. Mutta äkkiä se kerkiää pilallekin menemään. Kisat on ajettu ja päin helvettiä meni taas vaihteeksi. Olisiko sijoitus ollut toiseksi viimeinen ja oltaisko me nyt oltu sitten SMS 4 ja sitten loppuviimeen, että Pikkolosta tuli Suomen mestari ja sitten Naaranojasta tuli SM2 ja Pirttiniemen nyt ei näykään, mutta se on SM3 tuolla nuo.
Koitathan keksiä Raukalle uusia hampahia ensi kesälle, jos saatais kulukua takaisin, niin ei olisi näin toivotonta tämä yrittäminen. Näin paljon ärsyttää se eilinen Humppilan kisa, että pakko ruveta heti purkamaan. Ja jos huomenna sais Turposepälle vietyä turpoa, että sinne tehdään yksi muutos. Ja jos olisi mahdollisuus vielä kokeilla tälle syksyä, niin nähtää sitten, että onko se ollut siitä kiinni, että se turpo ei pelaa kunnolla vai mikä sitä vaivaa. Mutta senpä näkyy sitten. Koitethan jos sais koitettua vielä tälle syksyä niin jonkun nykäisyn tehdä, niin se helpottaa sitten ensi kesälle sitä tietoa, että se on ainakin pelannut paremmin jo sen muutoksen jälkeen, niin sen osaisi vähän arvioida sitten, että miten vaikuttaa se kansi- ja nokkamuutos vielä talvella sitten. Turpokin on nyt pois paikaltaansa ja sitten tässä loppukesästä nyt on vähän ihmetellyt, kun se turpon naama on nokeentunut siinä ja sitä luuli, että se olisi vuotanut sitten tuosta turpon laipasta, mutta ei se nyt loppuviimeisten ollutkaan siitä, vaan täältä löytyi tällainen pieni vuotokohta ja tuossa näyttää, että niinku menisi railo niinku tuonne nuon, että kun ei sitä ole paikallansa käyttäessä nähty, että se pöllähyttelisi. Että varmasti kun se on tuosta yhdyskohorasta, että kun se vähän lämpiää, niin se sitten vetää sen auki siitä. Ja kun se on justiin tästä alueelta ollut se turpon tai jahtoputken lähtö, niin sellainen nokinen vielä, että pitää tuosta tikata umpehen, että jos sitä nyt tosin saisi tässä vielä kokeiltua pienen ajan sisällä. Turpo on viety Sepälle, että Sepälle tosiaan, että nyt tehdään pikku muutos siihen ja toivotaan, että kun nyt lähdetään torstaina Tanskan EM-reissulle katsomaan kisoja, että kuinka suomalaiset pärjää siellä. Siellä on Piccolo ajamassa ja sitten Hot Hunteri. Tulin vartti sitten kotia tuolta reissuilta. Kello on nyt joku 10:30 illalla ja tässä kun on kesälomalla, niin ei kai sitä parempaa tekemistä ole, kun ruveta katsomaan tosiaan venttiilivälykset kondikseen ja muita huoltoja. Vähän tehdä varuuksia, jos tosiaan saataisiin kokeiltua vielä tälle syksyä sitten sitä turpomuutosta, niin tietäisi vähän, että onko se oikea suunta niin kuin ensi kesää ajatellen, niin semmoista. Sitten pitäisi pakosarjaa tuolta vähän korjata, kun siellä näkyy pientä nokivuotoa olevan ja ehkä pieni pirstiönkin menee, mutta se nyt ei ole radikaalisti vaikuttanut tähän turpon pyörintään. Venttiilivälykset on nyt tarkastettu. Ei sinne kauaa mene, kun ne kattoja, jos ei mitään tarvitse muuttaa. Ja se tuntuu, että ne rupes pysymään paljon paremmin olovana niin kuin kohorallansa, kun tehtiin tuo tukevoutusmuutos. Ja sitten viime kesänä, kun vielä muutettiin se öljyreikä takaisin 5 milliin, mikä syöttää sen öljyn tuonne, kun sitä öljyä nyt niin kuin on tuolla kunnolla, kun se aukaasuu, kun silloin 1 vuosi sitä pienennettiin siinä uskossa, että se olisi vaikuttanut kun oli päittäislaakeriongelmia, se oli 20 kesä. Ja 21 kesän jälkeen, kun sitä ei silloin ollut vielä muutettu, niin se oli pikkusen alkanut niin kuin nokka oireilemaan ehkä sen takia, kun se oli aina aika sellainen kuiva, kun sen aukaasi, kun se reikä oli pienennetty, ja toki silloin oli huohotus eri lailla, että se oli tuosta lapusta vedetty tuonne pönttöhön, niin sielläkin oli aina öljyä ja se oli justiin tuolta kohorin ruvennut antautumaan, että onko se syy sitten kummas, molemmissa vai jommas kummas vaan, että
Mutta se on nyt kuitenkin viime kesän jälkeen ei ollut nokas mitään, kun oli muutettu takaisin siihen 5 milliin, että siellä on sitä öljyä. Ja huohotuskin on niin, että se on 1 putkella venttiilikopasta tuonne noin. Ja ei siellä ole ainakaan nyt ollut sen jälkeen enää sitten öljyäkään ollenkaan, niin kuin viime kesänäkään, kun se oli jo muutettu. Että semmoista, että yksi ainut onnistunut asia taitaa tänä kesänä olla tuo muutos tuohon venttiilikoneiston tukevoittamiseen. Vähäisiä ne onnistuneet asiat onkin sitten. No yksi on ehkä vielä se Honkajoen voitto, mutta eipä se tietysti paljon lämmitä tämän kesän ongelmia sitten muuten. Mutta katsotaan mitä tuleva talvi pitää sitten sisällänsä muutoksen, josta me rupeaa hönkimään paremmin.